Tänään kokeillaan, että mitenkä märkää tämmönen syksyllä kaadettu kuusi on verrattuna tommoseen talvella kaadettuun koivuun. Ja sitten katsotaan vähän, että mitenkä eri kosteuksiset lapit lähtee palaamaan. Noniin. Ja ennen kuin tämmöstä ensinnäkin katolta tulleiden lumien alle jäänyttä pölliä lähdetään sytyttelemään. Tässä on tullut vähän kosteutta, eli huomataan minkälainen talvikin on ollut. Täällä huomataan myös kuka tätä on karsinut, kun täällä on tämmöisiä tököjä vielä pöllin kyljessä. Melko jäistä. Otetaan kuitenkin tästä nyt tämmönen, jos jotakuta kiinnostaa, niin tavallinen Fiskarsin 21. Huomataan, että tää on kerennyt vähän seisomaan tää kyseinen kuusi, koska tää on sinänsä kyllä pehmeetä. Tää ei oo umpi jäässä, mutta tää on äärimmäisen sitkasta. Ja mikä tässä on tyypillistä, niin monessa Kuopion tulipaikkavideossa mä oon tehnyt tämmöisestä vastaavasta notskeja. Eli niissä pajoissa monesti on talven mittaa hyvin samanlaista kuusta. Joka on vähän märkänä kaatunutta. Tää on vähän niinku toivevideo tai olette tämän puolesta äänestäneet kanavalla. Eli jos tämä oli virhearvio tehdä tämmönen, niin jättäkää kommenttia tai vastatkaa seuraavaan kyselyyn tiiviimmin. Eli kysymys kuuluu kanavalla jokseenkin, että kiinnostaako sahavideot vai tehdäänkö polttopuista niiden kuivaamisesta myös video. Vastasitte hyvin selkeästi 100% sen puolesta, että sahavideoiden lisäksi voi tehdä muutakin kontsaa välillä. Ja tässä sitä nyt sitten on. No niin. Ollaan tässä takkahuoneen vieressä ja tässä on nyt noita äsken halottuja puita muutamia ja sitten tässä on vertailun vuoksi pinosta otettuja ja sitten eilen sisälle kannettu halko tai klapi. Tässä on ensimmäisenä tää eilen tuolta samasta koivupinosta, eli tuossa ihan pari viikkoa sitten kaadettu koivu, pakkaskelillä kaadettu koivu ja halottu ja pinottu. Ja mulla on täällä käytössä tämmönen Bilteeman kosteusmittari. Mä en tiedä miten tarkkoja nämä on. Mutta aloitetaan tästä eilen sisään kannetusta. Tän kosteusprosentti on 19 tällä hetkellä. Mä en tiedä saadaanko me se näkyviin siihen. Miten hyvin? No 20-19 siinä välissä pyörii ja tästä sivusta mitattuna niin hyvin samaa lukemaa antaa. Sitten meillä on kuusi, minkä äsken sahasin. Otetaan täältä puolelta lukema, mistä on otettu ihan just sahalla, niin 18%. Tää on siis syksyllä kaatunut ja niin ikään 18%. Sitten on tämmönen monta vuotta taivasalla pinossa ollut pyöreä pikkunen klapi. Tän kosteus on 13. Tätä voisi jotenkin kääntää näinkin varmaan, että se näkyisi parhaiten siinä. Ja tästä kyljestä mä en tiedä saako tästä hyvin, mutta tosta näyttää sitten 12. 13-12%. Sitten on tämmönen vanhahko kuusen pätkyrä, joka on myös ollut tuossa lipan alla kuivumassa. Tää näyttää 11%. Ja sitten on ihan vaan samasta tänään just sahatusta pölkystä toinen kappale. Tää näyttää 18%. Ja sitten tosta koivupinon päältä ulkoa juuri otettu. Tää näyttää 20% ja tästä kyljestä niin ikään 20%. No mikä pointti tässä hommassa on? Niin nyt saa korjata kommenteissa
tai vaikka tehdä vastausvideon, niin se on täysin hakoteilla, mutta 20% kohdalla, kun kosteus pyörii, niin ruvetaan puhumaan jo niin kuin poltettavasta klapista, mikä tarkoittaa sitä, että niin sanottuun märkään aikaan syksynkin kuivanut kuusi, kun se on ollut lipan alla metrisinä pölleinä, noin metrisinä pölleinä, on kuivunut tarpeeksi. Ja mulla oli vähän semmonen kutina, että tuolla yksi tommonen pölli olisi ollut jopa kuivempi kuin toi parikymmentä tai joku 18%. Mutta että se hyvä klapin kosteus on niinku ihan ilman kosteudestakin johtuen jo siellä niinku 11 ja 13, jopa 15 korvilla. Ja tää nyt kiinnostaa mua sen takia, että tuolla on nyt tällä hetkellä vanhaa puuta hyvin, mutta että erityisesti nyt viime vuosina puulämmittäjät on saattanut törmätä sellaiseen asiaan, että sitä puuta ruvetaan hankkimaan aika viime tinkaan, ja tällä voi tietysti nyt olla se merkitys sitten, että kuinka märkänä tai kuivana sitä puuta kannattaa lähteä ostamaan vaikka klapitarhalta, jos sitä ei mistään omista metsistä saada. Tai sitten vaihtoehtoisesti, niin kuin tässä nyt koitin vähän antaa aikaikkunaa, että kuinka kauan kaatamisesta, että päästään tiettyyn kosteusprosenttiin, niin missä vaiheessa se voi olla sitten ihan omasta vaikka mökkipalstalta kaadettua. Tämä on ihan kätevä oloinen laite. Mulla ei ole tämmöistä pitkään nyt ollut, mutta mä hommasin tän nyt tätä varten, että pääsee vähän jyvälle tästä polttopuun kosteudesta. Ja nythän meillä ei periaatteessa ole muuta kuin, että otetaan tästä näitä 20% ja kokeillaan tuolla ihan takassa, että miten hyvin lähtee takassa palamaan. No niin, kokeillaanpa sitten. Raaka-aineena tämmönen erittäin laadukas suomalainen tuohi. Laitetaan tämmönen aivan pihalta märkänä kannettu klapi tonne. Pikkusen lisää taas uiroa väliin. Täällä on kun sytyt lanka täällä. Sitten vielä vähän kuusta. No niin kuin tässä nyt nähtiin, niin aika paljon laitoin tuohta, mutta ei tossa hirveän hyviä palamisen lähtöjä kyllä nähty. Nää on suhteellisen märkiä nämä puut vielä tälleen, kun niissä on se 20%. Nää on enemmän tämmöisiä vähän niinku höyrysen lämpimiä. Kun sitten taas tämmönen pino kuiva 11-12% kosteutta pienessä tämmöisessä klapissa, niin katsotaan mikä ero sillä on jo ihan lähtökohtaisesti, kun me laitetaan se tuohon keskelle. Otetaan täältä vähän lisää tätä.
Ja sitten vielä tosta myös 12% kosteita. Tuommoista vähän niinku hellapuuta. Sinne päälle myös. Nyt mä tulin lattialta. Oliko nopea käynti? No niin, tilanne on niin sanotusti kehittymässä tuolla takkahuoneessa ja tulin tässä tekemään tämmöisen välitoteamuksen tästä mittarista. Tää on siis nyt ollut mulla muutaman päivän ja näitähän myydään varmasti muutamaa eri mallia, mutta tää oli ainut mitä sai täältä niin kuin paikan päältä äkkiä. Eli Bilteman malli. Jos jollakin on jotain kokemuksia esimerkiksi siitä Stihlin versiosta, onko se jotenkin luotettavampi, kestääkö siinä patterit paremmin tai niin päin pois, niin mua kiinnostaa kyllä, että onko näissä mittareissa miten paljon eroa, miten luotettavana näitä eri mittareita pidetään ja niin päin pois. Mitä mittaria itse käytätte, jos käytätte ja onko juuri tämä mielestänne mistään kotoisin. Mä oon saanut tällä nyt kuitenkin mittaustuloksia välillä 0-20. En ottanut saada yli 20, mutta tää taisi mennä 48% asti tää mitta-asteikko tässä kyseisessä mallissa. Että täällä pitäisi saada korkeampiakin kosteusarvoja kyllä ulos. Korjatkaa jos on väärässä. Että tää jotenkin pysähtyisi 20. Ja sitten ehkä toisena asiana, niin kiitoksia alkoholistiryhmään. Paikallinen ryhmä alun perin tuosta Siilinjärveltä ihan naapurista. Ja alkoholisteissa paljon harrastetaan tätä klapien painon seurantaa eri aikoina ja kosteuden muutoksia ja tällä tavalla. Ja aion itse tässä nyt tänä keväänä ottaakin tämän mittarin, tai sitten jos löytyy parempi mittari kuin mittari, tai sitten muutamakin eri mittari. Nyt voi vertailla vähän miten ne antaa tuloksia. Kun lähdetään noita klapeja enemmän tekemään ja kuivaamaan, niin päästään sitten jollain tavalla siihen skaalalle, että minkälaisia lukemia oli, sanotaan pääsiäisenä ja sitten juhannuksena ja ehkä pistona siinä välissäkin voidaan vähän koittaa mittailla, että minkälaisia arvoja siellä on ja sitten katsotaan miten ne palaa tietenkin, eli mua kiinnostaa tässä varsinkin just se, että pystyykö sen oppimaan niin kuin ihan näppituntumalle asti, että no tässä puussa on suunnilleen 20% kosteutta ja tässä on enemmän ja tässä on vähemmän. Ja niin kuin tuossa nyt äsken nähtiin, niin toi 20% klapi, niin vaikka sinne annettiin ihan hyvin tuohta ja se lähti se tuohi palaamaan kyllä ja se sai kyllä klapin kyljen mustumaan, niin se itse klapi ei sitten kyllä palannut. Ei sitten ollenkaan. Ja sitten kun siitä prosentteja tiputetaan puolet pois, eli ollaan siellä 11 pinnassa, 12 pinnassa, ei edes ihan puolia pois, mutta kuitenkin rutkastihan sieltä lähti tietysti kosteutta. Varsinkin reaalisesti ajateltuna, että jos niin kuin desikin saattaa hävitä vettä sieltä klapin sisältä, niin sehän on aika huomattava määrä. Se on ihan niin kuin selvä asia. Ja miten iloisesti lähtee tommonen
kuitenkin vielä ilman kosteuden kanssa jollain tavalla jiiraava, ihan pinokostea puu, niin aika massiivisesta erosta puhutaan siinä, että onko se nyt sitten siellä 20 vai sen alle. Ja tämä 20% tulee nyt siis tämmöisestä niin kuin testistä, eli 20% pitäisi olla jo semmosia, että ne ehkä palaa. Niin mä nyt sitten seuraan tuota tilannetta, kun sytytetään toi takka niin kuin kuivemmilla klapeilla, ja sitten siellä on seassa niitä vähän kosteempia puita, että miten ne lähtee palaamaan sitten, kun siellä on jo lämpöä ja se on jo kuuma se koko takka. Et nythän toi oli kylmä takka, eli sitä ei ole ainakaan eilen lämmitetty, kun taas jotkut maistrot on antanut tämmöisiä vinkkejä puulämmittämiseen, että edellisenä päivänä kun pelti suljetaan, niin saman tien tuhka-astia tyhjäksi ja kuumaan takkaan tai uuniin tai hellaan tai mihin ikinä meneekään, niin uudet puut valmiiksi oottelemaan ja sitten ne on tavallaan tikkua vaille aseteltuna sinne valmiiksi, niin saa helposti seuraavalla kerralla. Ja veto on kunnossa, kun sieltä on tuhkat lähtenyt ja näin päin pois. Ja sitten ei tarvitse miettiä sitä häkäaspektia ollenkaan. Mutta tää tämmöisenä aloitusvideona, mä en ole mikään varsinainen puulämmittäjä myöskään, että toikin takka on niin kuin lisälämmön lähde täällä. Ja varsinainen kokemus tästä lämmittelyhommasta on enemmän sitä, että on ihan täysin märästä puusta tullut tehtyä kyllä paljon notskeja, makkaranpaistotulia ja muuta, mutta ei ole tullut hirveästi tuommoisella ihan märällä puulla kuitenkaan sitten niin kuin muuten pelattua kuin sitten keskellä talvea, varsinkin koronatalvina. Retkeilypaikoilla oli todella märkää puuta. Sitä oli sinne saatu vajaa asti, mutta se ei ollut kerennyt kuivumaan ilmeisesti, kun se menekki oli niin valtavaa. Ja sieltä ehkä pohjainnostus tähän mittailuun lähti. Mutta nyt sitten vähän tässä niin kuin ihan puulämmitysaspektissa ja tässä, että nyt niin kuin tänä syksynä kaadettua puuta ja että miten äkkiä siitä tulee sitten ihan niin kuin käyttökelpoista, niin kiinnostaa ihan jo eri tavalla. Joo, ja tervetuloa nyt vielä vähän voice-overiin tässä kohtaa. Eli tämä, mihin viittasin tuossa, että on jotain tutkimuksen tapaista tai artikkelia lukenut asiasta, niin ihan Pohjois-Karjalan sähkön suositukset polttopuun kosteudelle on siinä 15 ja 20% välissä, eli tuollainen aika märkäkin puu pitäisi olla sellainen sopiva polttopuun kosteus. Ja sitten taas, jos se on lähempänä 40%, niin sitten taas toi noin 20% kosteus, niin puhutaan jo puuerän energiasisällössä 30%, ja jos taas kaatotuoreessa puussa on 45-55% vettä, niin puhutaan varmaan sitten jostain aika kesäkelillä kaadetusta, nimenomaan tuoreesta ja ei pakkasella jäässä kaadetusta puusta lainkaan. Ja jos mietitään näin, että kuitenkin toi kuivausaika voi olla ihan muutaman kuukauden, että jos kevät-talvella puu kaadetaan jäisenä ja siellä on vähemmän vettä valmiiksi, niin se juhannukseen mennessä rupeaa olemaan sopivaa, niin sinänsä mielenkiintoista, että tämä itse kaatamani nyt sitten olisi ollut suoraan noin lähellä sitä kaatokuivaa tai polttamiskuivaa, että mikä siinä sitten on syyn, ken tietää. Mutta palataan aiheeseen. Kiitos, jos jaksoit